Then I Thank you.
Mulla on ihan sama reaktio. Thank you.
Ei lylät, mutta siis tää oikeastaan skaalaa sit niinku. Ai joo, tää on sitten restyle. Miten sulla oli joku 3 happeeta? Joo! Ai niin, tuleeks se, jos sä otat siihen? Ei kun ei se toimi, joo okei. Ei, mulla on... Joo, se Wistama siinä vielä, että niinku... Mistä... Ai jälleen pukeaa. Niin, mä olin sillä nyt sillä ja... Mä voin myös puhuttaa sitten. Mä tein Wistama. Niin, minä. Oh.